Tervetuloa Puon Mietkien pariin. Morjens. Kuinkas monelle teille typpi onkaan alkuaineena tuttu? No, meille se ainakaan ei ollut. Ja sen takia sit tehdäänkin teille varta vasten oma jakso. Rakkaat katsojat, tässä teille tietoisku yllättävänkin mielenkiintoisesta typestä. Ei irrannukkaan, hämäs vaan. Onko vähän hieno? Katoppas tää. Onko vähän siisti? Typpihän esiintyy meillä luonnossa kaasuna tässä ilmassa, jota me hengitetään. Ja sitä on siinä noin 78%. Jaksoista järjestelmästä me löydetään typpi järjestysnumerolla 7. Ja sen kemiallinen merkki on iso N. Ja typpihän on siis epämetalli ja palamaton kaasu. Ja suurina määrinä se on ilmaa raskaampaa, tukahduttavaa ainetta. Typen löysi Daniel Rutherford vuonna 1772, mutta on olemassa viitteitä siitä, että jo keskiajalla alkemistit osasivat käyttää joitakin typen yhdisteitä, esimerkiksi viljelysten lannoituksessa. No missä kaikkialla typpeä sitten käytetään? No esimerkkinä jäähdyttämiseen, tai teollisuudessa suojakaasuna, myös ammoniakin lannoitteiden ja meillä niin tärkeiden räjähteiden valmistuksessa. Lannoitteessa typen tehtävä on auttaa ja tukea kasvien aminohappo- ja entsyymituotantoa, mikä huomattavasti taas lisää kasvin aineenvaihduntaa. Tämä saa aikaan huomattavasti korkeamman viljasadon kuin ilman typpilannoittamista. Ja tälle lantepaukuille se passaa vallan mainiosti. Mutta tänäänhän me ei käsitelläkään typpeä kaasuna, eikä myöskään lannoitteena, vaan meillä on käytössä nestemäinen typpi, jolla me tehdään nämä meidän kokeet. Nestemäinen typpihan on siis ihan hemmetin kylmää, nimittäin miinus 196 asteesta. Ja mehän ollaan saatu nestemäinen typpi tällaiseen nestemuotoon ihan puristamalla ilmaa kasaan, jäädyttämällä se ja tislaamalla siitä typpi erikseen. No, tämähän on totta kai sitten huoneen lämmössä erittäin voimakkaasti kiehuvaa ainetta, jolloin se myöskin haihtuu nopeasti ja tulee säilyttää ja kuljettaa termosastiassa ja ei tule käsitellä mitenkään muuten kuin sellaisissa tiloissa, joissa on riittävä ilmanvaihdunta. Oi, oi! Miten se oli testaa ensimmäisenä? No mulla olisi tietysti hirveä hinku kokeilla heti ensimmäiseksi sitä, että suojaisiko tämmönen hanska mun kättä, että mä otaisin käden tonne. No kokeile se. No katsotaan. Mulla on tunne, että tää ei kyllä muuten suojaisi kättä kovin hyvin. No, ei varmaan, mieti kuinka ohkainen toi on. Niin. Ja katsotaan, mistä on tehty. Näyttääkö? Okei, sä ostit paremmat kumihanskat kuin minä. Sä saat käsitellä kyllä tuota nestettä niitten kanssa. Joo niin. Kokea läpällä banaani tuonne seuraavaksi. Okei, laita mene. Kuoritaan tää ensin. Alright, ja totta kai tää perus todistaa jengille, että tää on oikea, eiks niin? Moi. Mm-hmm. Ja nyt sitten. Ta-ta-ta-ta-ta-ta. Sehän kiehuu ihan saakelisti. Ei suovatkaa mikä määrä tätä haihtuu samalla kun tää kylmentää tän banaani. Eli tää silmissä häviää pinta tästä kupista nyt. Ja nyt kun sä vedät sen ylös, niin noin. Se näyttää täsmälleen samalta kuin tuonne alas laskettuna. Mutta no niin, okei. Hei, saaks mä murskata sen? Hei, haukkaa tosta nytte. Haukkaa tosta. Haukka? No enkä haukkaa. Mitä siinä käy? No mistä mä tiedän? Jokeille. Laita mun haukkaamaan. Katsotaan. Hei, katos. Tuossa pihdit. Okei, okay, ainakin se oli ihan umpiäässä. Okei, okay, otan. Ah! Otin kieli nappas tässä kiitti, että se ku täysin kylmä toi metallitanko. Hei, se oli hyvä testi banaanin kanssa, mutta se oli mun mielestä jopa vähän nähty nyt. Mut mites tämmönen, mikä sitten taas puolestaan on lähes käytä tiivistä tavaraa. Noni. Niin siis mennään tuolla ruusulla. Niin. Noni. Vähän hienon näköisesti. No, älä viiti. Katoppa tosta lähempää, miten tää hienosti leviää. Se niinku aukes tollanen niinku tekkö. Niin. Niinku karhun kita auki. Mm.
Irtoako väriä tuosta kukasta tuonne nesteeseen kanssa? Irtoa. Minkä takia? Hyvä kysymys. Nyt tää rupee kiehumaan jo... Jaa joo. Ei irronnukkaan, hämäs vaan. Onko vähän hieno? Kato, katoppas tää. Oltu vähän siisti! Ihan meni mus... Mikä tää on? Möhjöks? Siis jää jotenkin kuin ois kananmunan kuoria nää. Alright, lähdetään seuraavaksi sitten dieselille. Niin, tai siis toihan on moottoripolttoöljy. Pistetään tää moottoripolttoöljy, eli veroton polttoaine tänne meidän nesteen sekaan. Ja siis tän pitäis hyhmääntyä. Joo, siis eihän toi koneetkaan kovin kovassa pakkassa käyntiin lähes siksi. Katsotaan, mitä tässä käy. Uiju vitsi. Aika voimakkaasti. Katsotaan, että toi väri muuttuu tossa vähän. Eipä ole tullut ennen kokeiltu jäädyttää polttoaineen. Nyt se on muuten palikka sisällä. Se ei ole enää nestettä. Tääpä vasaralla se rikki. No ei siis paljon vasaraa tarvitse. Noin! Ja siinä meillä on... Snapsilasi! Diiseli! Korjaan... Moottoripolttoöljy, snapsilasi. Se on ihan tällainen limanen. Ihan tällainen hyhmänen. Huomaa, että se on kuitenkin öljytuote, kun se on vähän liukas limanen. Nyt se jeeps. Rupeaa sulaa kohta. Jep, niin rupeekin varmaan. Jääkö sun kieli kiinni siihen? Toni, toi tässä. Morjesta! Kuinka hienon näköinen toi oli? No oli, makeen näköinen. Nyt meidän bensiini ainakin näyttää. Aika jäätyneeltä. Joo, kyllä se taas köntiltä taitaa vaikuttaa siellä. Tässä, mikä tää oikeesti näyttää? Siitä vaan viereiseen astiaaseen. No onhan se jäässä. Ei vitsi, se on ihan umpi jäässä. Ja, missä on vasara? Ui vitsi, se on ihan jääkin. Ei vitsi, tää on tästä riisteriä. Tässä on töhnää. Just tolle. Ihan kunnon töhnää tää. Tuo bensa oli varmaan joku maksimissaan 30 sekkaa niinku tollaista kiinteetä, 40 sekkaa kiinteetä. Joo, se lämpeni tosi nopeasti ja suli taas. Tuskin saa Suomessakaan näillä pakkasilla bensaa jäämään. Katsotaan, mitä sille ilmalle käy siinä pallossa. Vai jäätyykö se pallo tuohon muotoonsa? Alettiin räjähtää kohta siitä. Voi olla. Sikamakien näköinen. Käännän välillä toisinpäin se pallo, niin se jäätyy toisaaltakin. No. No niin, musta tuntuu, että tuo pallo on aika entinen. Kato, siis ihan sikamakien. Se vetää ihan kasaan. Siis... Teikö mikä tää on nimeltään, tää taideteos? Ihmisen elämä. Tää on todella vahva. Millä järjellä tuo pallo pysyy ehjänä, kun se on ihan täysin jäätynyt? Mäkään en tiedä. Ja ensinnäkin se, kuinka äkkiä tämä ilma täällä takaisin laajenee, se lämpenee. Siis on pakko hajota tästä jo. Käsittämätön. Oh. Tämä oli kyllä hieno temppu tämä. Oli. Mä laitan jopa IG-storin tästä. Tämä on niin p***isti juttu. You're insane, but I wouldn't have it any other way. If we're knocked out, we'll go the distance, pound for pound. We're a perfect match, pulling punches, or toe to toe. We're always on the road. Täällä kännykän näytöllä nyt pyörii totta kai meidän pommijätkien jakso. Ja Joni äsken kippasi tänne meidän vuokaa tietysti sitä samaa tuttua kylmää, estemäistä typpeä.
Ja katsotaan, kuinka pitkään tämä jakso pyörii tää näytöllä ennen kuin tämä puhelin sammuu. Jes, eikä kurkata. Okei, ja sit mennään NYT nyt. Aika hyvin pyörii vielä. Meillä on puhelin päällä. Ei vitsi, siellä se hostaa, kato Henkka ja Matti. Aika pitkää. Siis mietit, kuinka pitkää tuo näyttö oikeesti on niinku vielä kylmän kestävä. Siellä se kato, ei vitsi, miten kovin hyvin säilyy. Nyt vähän hidastuu vissiin liikkeet. Nyt kato, jähmettymään näyttö on niin hitaa. Tuo kato kaikki nuo mahdolliset asiat jo. Netti on vähän jäässä, joo. Nyt siis jääty tonne, mutta 20 sekkaa ainakin. Nyt joo, nyt meni pimeäksi. Joo. Näyttäisi siltä, että ainakin johto on kiva jäykkä kanssa. Noniin, mut tuskin lähtee ainakaan enää käyntiin. Joo, en usko, toi on ihan halki toi näyttö monesta kohtaa. Ja... nyt odotellaan vaan, että puhelin sulaa ja koitaan pistettää käyntiin uudestaan. Alright, vähän pyykästään sitten tosta näyttöä kuivemmaksi, mutta vielä se lähtis käyntiin, kun jaksi odotella vaan vähän pitemmän aikaa. Siellä on kumminkin näytön valot kondiksessa. Elikkä puhelin on täysin ehjänä. On se puhelin kova. Oletko tehkö grillais lihaa vartaassa? Niin. Eikö onks se eri suuntaan?